Paitsi vitsejä ja sketsejä, meidän ohjelmassamme tulee myöskin olemaan... Laulua. Mitä? Laulua. Siis tulee olemaan laulua. Ethän sä laulaja ole. Sä laulaja. Jo valkenee kaukainen ranta, ja koillisest aurinko nousee, ja autereet kirehti pois, kun Pohjolan valket käyvät, kun mennyt on yö, kun kimmeltä kesäinen aamu, ja meillä on kyllä ohjelmassamme myöskin laulua. Minä haluaisin nyt esitellä teille seuraavan laulajavieraamme, Martti Talvelan. Valitettavasti hän ei vaan päässyt tulemaan niin, että hänen sijaisensa laulaa nyt sen laulun, minkä Talvela olisi laulanut. Tuuli taas virtaa viikkoahuvin ja poissa on murhe ja huoli. Taas kyppi rientä täyttämään, jos katsen vain mä luon häntä. Tilanne eilen. Matalapaineen keskus siirtyi koilliseen hitaasti pois maastamme. Ja sitten katsomme tämän päivän säätä. No niin, ohjelmassamme on myöskin romantiikkaa, kyllä. Minä tulen nimittäin Pentin kanssa joka kuukausi esittämään sellaisen sarjan kuin Kuuluisia lemmenpareja. Nämä lemmenparit me otamme historiasta, elokuvista, kirjallisuudesta ja tietysti todellisesta elämästä. Ja tällä kertaa me aloitamme Suomen ehkä kaikkein kuuluisimmalla lemmenparilla. Niillä rakastavaisilla, jotka ovat eniten täyttäneet suomalaisia sanomalehden sivuja kuin kukaan muu lemmenpari ennen heitä. Minä esitän tässä viehättävää neitosta nimeltä Iines. Ja Pentti Siimes taas puolestaan esittää. Juu, älä nyt ripuille vastaan apu ollenkaan, älä ripuille. Älä höpätä senkin leukkia. Selkäpiin vain väreet täyttää, mä kuin kuumeessa oon. Kummaa voimaa voit sä käyttää, tukalalta näyttää. Jo valintaste, sanat muistan nää. Sä vain saat mun sydämein, siis valintaste ja koeta ymmärtää. Minkäs tässä sulle vain? Sinut haluan vain, sinut haluan vain. Sua odotan vain, sua odotan vain. Sinut haluan vain, sinut haluan vain. Käyt kudoksi, sä mulle niin. Jos oot niin täynnä huumaa, sä sen kai näyttää voit. Myönny en yhtään tuumaa, jos laskelmoit. Mä valinnan teen, sanas muistan nuo. Mä en niin vain
Mä valinnan te.